tilaisuuksia. Että ihan nostetaan niin kuin matkailuihmiset framille, että tämä on tärkeä elinkeino ja tuota, ei ole mitään syytä niin kuin, olla vaatimaton. Matkailu työllistää 130 000 ihmistä Suomessa ja sen osuus bruttokansantuotteesta on esimerkiksi 2 kertaa enemmän kuin maatalouden osuus ja näin, että se ei ole mikään vähäinen ala. Ja sehän on se suomalainen sanonta, että kukapa sen kissahännän nostaa, ellei kissa itse, niin tästä on nyt kysymys tässäkin, että nostetaan itse matkailualan profiilia. Muutama sana myös meidän vieraille. Dragie Trusnia, minä saavut Eero Soinio ja direktor Adila Parasvitju Goroda Lohja. Otsen priljadna videt vas sivorna na nasem gala uutsine. Vasti vetsera eta juudi is vlasti turisma is gorodov lohja i rase pori. Mina diisma sto va interesna ikon komfortna vit vinasem gorode. Vi vidite kakaja prikrasna ja kunas zimaa. Ma puutsa verit vas, sto nase lieto, takoe se sudisna na mnoga kiplee. Lieton kunas kivaajet iso tuol se turisto. Ja nadius vi raskaasite svaim Rusia virosi ut nasem vorode. Taragie rosiskie vasti. Dabro pasalavat na prasnik i riatnava vam vetsera.